Tuonne aikaa käksy. Töitä tuo. Toi kravatti kiinni, käksy. Rauhoitat sillä. Ei oo kiire, 30 sekkaa mennyt. Sä mennyt käksy. Viisi jäljellä, Matte. Ei pisteet. Pitää. Just noin. Hyvä. Uudestaan vaan. Jäljellä, nyt kyllä tulla pois sieltä selästä. Yksi 20, Matten. Se underhukki tulee kyllä. Nyt sitten temppu.
Liiku sitä kohti, pelaa aikaa, liiku kohti. Maru! Välittäis jalkoihin. Runsas Minsa jäljellä. Maru! Yes, hyvä kohti! Ehdit kyllä, Jodi. Tarkkana, Matti, minuutti. Let's go, Tommy! Let's go! Kaivaa, kaivaa! Just, just, just! Just! Ja tero, ottelupari! Ottaa vähän riskejä, ruvetaan sekkaa, teloseppiä! Virta ei hapsaa vastaa Tommy Könkäs. Jos saat päälle kympiä, haista kyli. Päälle, päälle, päälle. Hyvä! Käänny! Kyllis, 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 tulee vielä, on aikaa hakee. Ota sen, ota sen. 10 sekkaa, Hante, 10! Viis! Hieno Ringolle. Finaali tässä ruppia, mutta me ajat Rasi Viitikolle. Käydään täyteen aikaan. Ja voittaja etujen turvin Tuomas Simola, Lahden Gentai. Ja Tommi Karistala kohtaa sarjassa hopeaa.